Suomen kieltä ja kanteleen soittoa. Näissä merkeissä pidettiin Suomen kielikerho Petroskoissa. Suomen kielen keskus Karjalan tasavallassa ry tarjosi kerhon osallistujille musiikkia ensimmäistä kertaa. Palautteiden mukaan kokeilu meni onnistuneesti. Kanteleen soittoa kuultiin Suomen kielikerhossa, jossa pidetään kerran viikossa torstaisin Karjalan karjalaisten, vepsäläisten ja suomalaisten resursseja mediakeskuksen tiloissa. Tatjana Islamaevan järjestämä kielikerho on toiminut Petroskoissa jo monta vuotta ja saanut näiden vuosien sisällä vain hyvää palautetta. Tänä vuonna oli päätetty kerhon toiminnan uudistamisesta. Suomen kielen keskus Karjalan tasavallassa jatkaa tätä kielen kerhon toimintaa kuluvanakin vuonna, mutta kuluvana vuonna toiminta laajentui monipuolistuu. Me olemme päättäneet, että kerran kuukaudessa me kutsutaan meidän istuntoihin erilaisia taiteilijoita, kuuluisia toimihenkilöitä tai järjestetään jotain tämmöisiä omia juhliamme. Ja ensimmäisenä meillä oli karjalainen kirjailija Dmitri Novikov. Hän esitti meidän ensimmäisessä tämän vuoden kielikerhossa oman kirjansa suomen kielellä, ja monet ovat kiinnostuneet siitä kirjasta ja jopa hankineet sen. Ja helmikuussa meillä on vieraana Kantele. Kantele soi on tämän tunnin aihe. Kantele on tärkeä mielestäni symboli sekä karjalaiselle että suomalaiselle kulttuurille. Kanteletta soitetaan, kanteletta rakastetaan, kanteletta harrastetaan. Ja siitä me puhumme tänään meidän kielikerhossa. Ennen varsinaista keskustelua tunnilla soitettiin kaunista perinteistä musiikkia. Kanteletalon toimija Olga Vlasova johtaa Kanteleko-projekteja ja Suomen kielikerhossa hän kertoi kansansoittimen historiasta, erikoisuuksista ja kantelemusiikista. Karjalan tasavallassa ja Suomessa on jo 3 vuoden sisällä toteutettu Kanteleko-projektia. Projektin nimestä näkyy, että se on omistettu Kanteleelle. Tämä soitin yhdistää Karjalan tasavallan ja Suomen. Kyseessä on meidän yhteistä historiallista ja kulttuurista perintöä. Suurella mielenkiinnolla tulimme kertomaan tästä kielikerholaisille, minusta ihmiset ja järjestöt, jotka vaalivat tasavaltamme suomalaisten ja karjalaisten kulttuuria, ovat aina kiinnostuneita kielen lisäksi myös kulttuurista. Luulen, että kielikerhon osallistujat kuuntelevat tästä mielellään. Tutkijat sanovat, että musiikki auttaa opiskelemaan vieraita kieliä tehokkaammin. Siihen pyrittiinkin kielikerhon tunnilla. Osallistujat saivat ainutlaatuisen tilaisuuden puhua suomen kieltä, keskustella eri aiheista ja nauttia elävästä musiikista. Julia Pitunova, Vladimir Slavov, Nikita Lukin, Viestit Karjala, Petroskoi.